saa Amazonin lähetti paketin osia rikkeen. Eli tilasin osan sähköperämoottoriin ja ton akun väliin. Tai liitosta, että kun mä otan takakontista ton moottori, pistän sen nätisti siihen veneen perälle. Ja sitten mulla on semmonen töpselit, kun mä laitan sen kiinni, niin sitten mä pääsen niinku vesille. Amerikasta tuli patteritenderi. Vähän tyyriäkin, mutta aikamoinen möhkäne. Katoppa. Keinosiementä ja käden kokoon. Sunnuntaina nähdään. Moro! Otetaan Simon kanssa pärkkää tuota aurinkopaneelihästä. Hälytystä pukkaa. Onko hyvä pipari? Aivan mahtava. Tää on yli... Kauan muistatko mua? Fatsarina X. Eikös sinne? Tuut sä vielä tänään? Ei naara, mutta tuot tepun venettä. Elikkä noihin joutuu tekemään vähän vissiin huulloksia. Sitten joutuu lopuksi tekemään. Olen kiertänyt kaikki Jyväskylän rautakaupat ja muut, niin kodin terässä on paras valikon. Tää ei ole mikään mainos. Onpa hyvää poraa. Paljon maksaa. Ei ole mainos, mutta kodin terästä on sitten paras. En minä muista, jotain satasia se maksoi. Ilmasiksi sain. On kyllä hyvä. Timo, se on vähän tämmöstä puusepän vikaa. Naturventi on sponssas poran terää. Kiitos. Tekee huolella, kato näitä juttuja. Niin just. Mä sitä vähän niinku haen tällä tapaa. Puusepäthän aika tarkko. Niinhän ne kyllä on. Ja. Mietittiin, että laitetaanko kiiltävä pinta vai mattopinta. Täällä on matta. Tulimme siihen päätökseen, että matta lienee vähän epäselvää, että mitä tässä puuhastellaan. Kahikille. Huullokset. Joo, sinne pitäisi ottaa ruuvin tonne sitten. Sen verran. Noin. Ja sinne uppoo ruuvi. Niin, pikkuisen sinne pinnassa vähän isompaa. Ja tarkoitus siis on, että tämä liimataan sitten tähän päälle kiinni, niin se on sitten jäykkä. Ja tuo laitetaan sitten tuonne. Sitä oli pakko vähän jäykistää. Sitten löydettiin tommoset komeet tämmöset telineet Tanskasta. Toverimme Tanskasta toimitti tämän. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Me ajateltiin liimapinnaksi tämmöstä ihan kiiltävää. Aluksi. Niin. Nyt tuo kiiltävä puoli jää sinne liiman sisään, mutta mä haluan ottaa tästä mielikuvaa, niin mä tuijotan hetken tota. Nyt mä tuijotan sitä. Nyt vähän vielä tuijotan. Pitkällä valotusajalla tuijotan. No. Nyt voi laittaa se piiri. No niin. Mitä? Tehdään tämmönen testi, eli meillä on täällä sinkkispräytä. Wurt. Paneelin tukihommat. Sinkkispreillä. Musta maali vielä päällä. Moni sanoo, että tää höpö hommaa vetää tällä. Jotenka siksi onkin kokeilla. Ja syyhän on se, että me halutaan, että nää ruoat. Niin on. Nyt porataan aurinkokennoon reikä. Tää on järkevintä, mitä on tähän mennessä tehty. Näin mullekin joku virke tästä reikissä. Mä oon tämmönen kaapelinpitäjä tässä. Sulla olis Niko tämmösiä työmiehiä tekee noita seiniä. Ei pitkään ole. Yhtä seinää tehtäis perkele koko talvi, että eikö ois varma saa. Tähän talvi riittää, eikö tässä vuosi mennyt kuitenkin jotain? Tätä ei kiireellä pilata. Nyt on maalattu sinkkispreitä ekaa ja matta. Mattaspreitä päällä. Useita kerroksia, niin ei pitä ruostua ihan heti sitten tuolla. Vesillä. Laitetaan teline tähän jäykistyslevyyn kiinni. Luonnollisesti aurinkopaneeli ei kannata tehdä tämmöisiä reikiä, että saata telineen kiinni. Se ei ole kauhean järkevää. Sinkittyjä ruuveja kannattaa käyttää. Sitten muuta kuin kiristellään. Aika hyvin uponut tuohon noin. Tähän laitetaan liimaa. Ja tämä liimataan tähän kiinni.
tässä tänne tulee sitten jalusta tuonne voidaan käännellä. Pääsitte teki kärryille, jotka ihmettelee, että mitäs nyt puuhastellaan. SV-energian tuo... Mikäs tää jamppa? Jari sanoi, että paneeli kyllä kestää astumista jopa tanssia päällä, jos se vaan tulee niinku... Ettei siellä ole mitään murkulaa tuolla alla, että pitäis kestää. Siksi olen luottavaisin fiiliksi tässä. Vittu, mulla on semmoset nakkisormet, että... Mä en saa tätä perkele aina... Ei osu tuohon nappuun. Mutta eihän sitä Roomaakaan rakennettu päivässä ja tänään puhastellaan jotain mukavaa taas. Katsotaan mitä tässä keksitään. Tehdään yksi asia ja sekin tehdään hyvin. Laittaa tuo maasähkökikkula tuohon keulaan. Elikkä tankkauksen reikä tai pistokestäpseli, mikä tää nyt onkaan. Hyvä tulee. Hyvä tulee.